No hei, tässä esittelen Scantic 580L Bella Scantic venettä. Keulapiikki. Siellä on tilaa lukoille ja köysille ja sen sellainen. Sitten on vielä toinen tämmönen, missä on tavaroille tilaa. Ja ovet on näin tässä. Airon paikat. Siitä on vähän jo näkymää sisäpuolelle. Nyt mennään veneeseen sisälle. Yritän pitää tämän käden niin vakaana kuin mahdollista. Näin tästä näin. Niin sisälle. Tässä on pöytä, jonka saa nostettua. Näin. Siellä alla näkyy bensatankki. Säilytyslokerot muun muassa sammuttimelle ja muun retkitavaralle. Täällä on akun paikka. Tuolla näkyy akku vähän. Sieltä tuli jammu esille. Siinä on vähän lintu käynyt tekemässä jälkiä. Täällä on takana säilytyslokero muun muassa. Tuossa on toi. Tässä on bensatankin korkki. Sitten ihan tähän hallintalaitteisiin. Siinä. Nyt siis vasta äsken tultiin tähän, soudettiin vähän tänne selemmälle. Mennään pumppaamaan aina tässä, ekana tehdään pumppaus. Lasketaan trimmillä konetta alas. Noin. Noin, se on riittävän alhaalla. Sitten laitetaan rikastimesta tässä näin ja käynnistellään moottori. Noin, se lähtikin eka startilla käyntiin sitten. Näköjään. Tämmönen on tää. Näin, ja laitan tän tulemaan YouTubeen tänne esittelyn. Voi katsoa ja sen jälkeen palataan asiaan.